No niin, moro moro, se on Teri täällä näin ja tänään pelaamme Mario Kart 8. Viime jaksossa me pelattiin Star Cup. Nyt ois kyseessä, mikäs se olika? Cupin nimi. Se oli Special Cup. Me pelataan Peachillä, koska vähän naiskaunetta pitää saada tälle kanavalle. Mä oon nyt tätä kaksi kertaa kokeillut tätä kuppia 150cc:nä ja vittu, aina joku kolmas tai neljäs. Mä pääsen hyvin tonne niinku yleensä tän ekan tästä näin niinku ekaksi. Tää on hyvä kenttäkin, Cloud Top Cruiser. Sit mä feilaan aina siinä, mikäs mappi se on. Se on se Dry Bones tai sitten Bowser Castlessa. Ja sitten se Rainbow Raadi, siinä mä aina tipun jo pihalle jostain kohtaan. Hävii sen takia. Tää on hyvä kenttä. Noin. Beatsillä tosiaan pelataan. Jujujui, kän. Oho! Mentiin vähän pihalle. Heitetään näitä vähän. Oho! Hyvin alkoi tää ykkösen. Tämä kaikki meni tää. Oho! Osataan ohjata. Bowseri saa. Lentosuukko. Haluan vähän säästää täältä näin. Myös tästä. Oi. Onks toi mikä ukko tuolla? No tuoli ihan oikein. Vittu, varmaan se ampu tulipallolla paskaksi. Saatanan Donkey Kong. Joku tuodi ei oo ekana, se on aina se ketä on ekana. No niin, nyt saatiin tämä itemi. Kolikko, minkä takia? Käänny pitsi bluuselle. Miks se muuhun? Mä olin tokana! Mitä helvettiä? Peli vähän kusee. No, ei voi mitään. Sehän ohitti sen yks meikäläisen. Oho, tuoli tuli päin. Lähtee jotain tai DK-ta. Ketäs siellä on ekana? Ui, mikä ikinä. Kolme paskaa se naama. Mä oon miinottanut tää banaaneilla. Ja suukko! Lentosuukko. Tulee perässä. Not good. Onks se DK? Tuko ei nää. Mä uskaan gamepadia kattoo. Take that, motherfucker! Yeah! Pits voitti. Bowseri! Nyt on maailmankirjat sekaisin. Se on aina se toadi, mikä on tokana ekana. Pitää varmaan ite ruveta pelaa toadille, ettei. Tai mä oikein tykkään tosta toadista. Se on semmonen ärsyttävä hahmo. Ärsyttävä hahmo. Bone Ride Dunes. Yeah, toadit vaan huutaa siellä. Ai, kun toi Bowseri on tossa epämukavasti. Ei tiedä, se yrittää viedä mut sinne linnaan taas. Tiit. No. Hyvät musat tässä. Mitä vittu? Baby Luigi yritti tulla sieltä. Hop.
tosta vähän tästä trikkiä, koska muuta menee vituiksi. Toi driftaaminen. Mihin toi menee toi shell? Ei ihan mennyt tonne. Menee pitkäksi. Kiitos. Kaikki vaan ohitte meikäläisistä. Tuo on ärsyttävä kohta se tonne ylöspäin, niin mulla menee aina tossa pitkäksi. Oho, oho. Varmaan se meikäläisi on. Osunut johonkin toi. Ammammammammam. Hirveet puustit tuli. Saa tähän tuoli. Näin käy vittu aina se tonne ylös pääs. Nyt johonkin osu. Toadi, trollo. Baby Luigi vetää oikein kovaa palkkaa. Älä vittu osu meikäläisiin. Kolikko. Ei saatana, perkele! Miksi vikalla kierroksella? Mitäs tähän olisi? Osu vittu noin kaikki paskat on pausen. Osu! Yes! Yes, vittu ekasia, yes! Baby Luigi, mikä on pistetilanteet? Baby Luigi tokana. Bowseri kolmantena. Yes, vittu voitto! Vaikka meni vähän kusisesti tuossa yhdessä vaiheessa, mutta voitto tuli sieltä. Meikäläinen juo vähän pepsiä tässä samalla. Nyt tulee se Bowser Castle. Bowser veiki Peachin sitten loppujen lopuksi tänne. Mä meneekö Peachin vapaaehtoisesti? Ei Mario enää riitä. Peti puhuissa. Tiit, tiit. Ovet auki, saatana. Peach tulee nyt. Mitä? Luigi vaan vittu vetää tää Baby Luigi. Kusipää. Törmäile. Hop. Mihin mä menetin mun ite? Ammuis mä sen painoksi. Vaan mä vissi ammuin. Ei vittu, nyt on just lyövä. Bam! Mä en onneksi lyönyt niitä. No, se tulee. Oho, se meni vissiin vähän hutita. Oi, litistys! Mä en litisty. Mikä tuuri. Mikä tuuri! Meni vähän liian myöhäistä. Ui. Ei se mitään. Nope. Banaani. Ja kolikko. Mitä? Joku vitu bluusa. Pitää varmaan venaa tossa sen aikaa, että saa tos boostia toi. Olis. Niin tahalteen peruuttanut syy. Täällä vielä tokasia. Wow! Bowseri saatana vetää eka. Mitä helvetti. No se on kotikenttä etu.
Driftaa. Oho, ja Peach tuli ohitte. Oho! Tänne. Oho! Vauhdit meni vähän siihen. Meeti. Mun pleissiin, voi paska! Paskan marja, sanon minä. Roar! Missä se eka hukku menee? Tuolla, ketä se on? Baby Luigi. Oi vittu, mä arvasin, että mä olin. Miks meikäläisen? Saatanan toali. Mä oon niinku ihan varmaan, että mä pääsen tokasta. Mitä? Viidenneksi. Mä oon sen tässä 2 voittanut. Mun pitää vissiin nyt voittaa sit seuraava. Next race. Seuraava on saatanan vaikea, koska se on toi... Mikä? Onko se Rainbow Road? Joku semmonen se on. Juu, Rainbow Road. Koska tästä tippuu niin herkästi alas. Not my favorite. Let's do this. Final race. Teet. To baby Luigi. Green Shell. Ei tee kyllä yhtään mitään. Kiva kun toi tökkii tolle. Ei saa töniä toisiaan. Ihan epäkohteliasta tommoista. Täältä. Viides sijaan. Vittu mä näen mushroomeita yhtään mitään, kun mä tipuja käydä noin puusta. No niin. Mitä vittua tapahtuu? Wahaa! Vitu Bowser tönin vaan. Köntys saa. Ei otti meikäläisen eesti justiinsa. Banaani keskellä vielä. Oh, pitkäks meni. No, ihan sikavaikea meikä ennästä. Oho, hyppyritä. Mario. Oos nyt Mario herrat, niin päästä meikäläinen on. Joo, tuli tähden kaa, ota staadi siitä. Oi, vittu. Green Shadland, tuli niin perkulee. Blue Shell, nice. Onks Baby Luigi, mikä siellä johdossa? Oh. Ja kolikko. Yes! Se yksi tippu tonne alas. Huh. Yeah! Nyt Bowseri saatana. Ei! Se on nyt Baby Luigi tulee ohittamaan. Baby Luigi. Vitu! Kusipä! Tuodi! Ei. Kolmas siellä, riittääkö voitto? Riitti! Yes, vittu! Yhdellä pisteellä. Huh. Five highlights. Katotaan ihan piruuttaa.
Meikin ottaa vähän huipa Pepsi. Näin, epic. Noi, lentosuukko. Mua! Näin. Se riitti mulle se highlight. Viev results. Special kuppi. Fuck, fuck, fucking yeah. Yhdellä pistellä. Mä voitin vissiin kaksi ekaa. Joo. Sitten se just kusahti se saatana. Mikä se oli? Toi. Pausas kastle. You have unlocked new character. Hieno pokaali. Hieno pokaali. Me päätellään... Anteeksi, vähän piti röyhtästä. Niin, päätetään tää jakso tähän. Elikkä meikäläinen on Teri. Me nähdään seuraavan Mario Kart 8 kupissa. Se on morjesta.